Moro kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään olisi tulossa Meritaimenen rannalta kalastusta. Mä kalastan rannalta tämän loppukauden pelkästään perholla ja tarkoitus olisi saada meritaimen rannalta käsin perholla. Tällä videolla mä jaan teille kaikki havainnot, filosofia, kikat, mitä mä oon tehnyt tämän lajin suhteen. Ja vaikka mä kalastan perholla, niin virvelikalastajat, tästä on teillekin jeesiä. Mutta ei vitsi, mä oon haipees tästä päivästä. On tosi spessu paikka, keli on täydellinen. Ei muut kun lähdetään laittaa kamat päälle ja mennään kalaa, tulkaa messiin. Onnistuin merellä veneellä ihan hyvin virvelillä saamaan kaloja sit loppupeleissä ihan ylös asti myös. Niin virvelihommat sai jäädä nyt tältä syksyltä sit, että sain suoritettua mun tavoitteet ja nyt on uuden haasteen vuoro. Mä pistin IG:stä tällaisen pienen veikkauksen pystyyn, että monta reissua menee, että mä saan tän taimenen perholla täältä rannalta käsin. Aika hyvin hajautui noi vastaukset, mutta kyllä mä oon itse henkisesti valmistautunut siihen, että tähän saattaa mennä tosi monta reissua. Tää on mun kauden toka reissu, siis mä kävin yhden reissun aikaisemmin heittää, silloin oli ihan sikakova tuuli. Kaikki ketkä perhoa joskus heittänyt, tiedätte, että tuulella perhokalastus on hyvin haastavaa, etenkin merellä kun on avoin meri, niin se tuuli oikeasti teki siitä ihan sikavaikeeta, mutta siinä reissulla ei tullut kalaa, tänään uusi yritys, toka reissu, paljon parempi keli. Rannat kalastajia mä arvostan tosi paljon. Siinä ei ole niinku mitään oikotiet onnea tavallaan, että sun pitää mennä sinne rannalle päivän aikana kävellä, katsoa iso alue, kalastaa tarkasti, pitää niinku fokus siinä kalastuksessa koko ajan. Se on niinku hieno homma ja arvostan sen lajin taitajia tosi paljon. Ja etenkin jos se tekee vielä perholla. Tiedätte, perholla heittopidot on lyhyitä. Se joudut aina viskoa, se on paljon hitaampaa kuin virvelillä. Se on niinku oikeesti kova homma, meitsi respektaa niitä tosi paljon. Ehkä joku päivä meitsikin on sellainen kokenut konkari ton lajin suhteen. Olisi nätti ottaa se haltuun. Se aina kiinnostaa, että millaisilla välineillä jengi kalastaa. Mä ajattelin tähän väliin näyttää mun vermeet. Eli mulla on perhovapana 9,9 jalkaa ja 8 luokkainen vapa. Tätä mä käytän joellakin. Tää on aika tällainen all-around vapa, että mulla on oikeastaan yksi kevyempi vapa. Se on 6-luokkainen ja sitten mulla on tää 8-luokkainen. Niillä mä vedän oikeastaan aina. Ja tää on käytössä silloin kun on isompia kaloja tai kun pitää heittää vähän isompia perhoja. Et tällä 8-luokalla mä oon vetänyt niinku haukea, meritaimenta joessa ja merellä. Musta on toiminut ihan hyvin tää setti. Totta kai voi sifistellä, mutta meikäläisellä ei riitä vielä budjettihommaa 100 eri vapaa, niin mun mielestä mä oon ainakin pärjännyt ihan tosi hyvin. Mulla on tähän totta kai sitten sopiva kela, se on 8-luokkainen. Kela ei sillä nyt ole niin väliä, kunhan sinne mahtuu se siima. Se siima on se tärkeämpi, eli mulla on toi Guideliding Predator DX siima samassa luokassa kuin tää, mä en muista. Nehän menee painojen mukaan ne siimat, että sillä luokalla ei niin väliä. Pitää katsoa tarkemmin, että se siiman paino sopii vavan kanssa. Se on se tärkein asia. Ja se on toiminnalta se siima slow intermediate, eli se on niinku intermediate on niinku hitaasti uppoava, mutta se slow on vielä niinku, että hitaasti uppoava. Eli slow intermediate siimaa käytän. Musta toimii ihan hyvin. Periaatteessa kelluva siima voisi olla ihan ok, kalastaa aika matalia spotteja yleensä. Mutta toi slow intermediate on musta ollut ihan hyvä, että en ollut liikaa pohjassa senkaan, en oikeastaan yhtä, että se on ihan täydellisesti toiminut. Et sillä sit pystyy just, jos on vähän syvempi spotti, niin sit sen saa vajoitettua vähän nopeammin. Ja sit jos on tosi matala, niin sit vähän strippaa nopeammin. Musta on tosi hyvä tällainen välimallin siima. Ja liideri mulla on about vähän alle 1,5 vapaa pitkä. Musta se pystyy heittämään hyvin. Mä oon rakentanut kahdesta siimasta. Mulla on 0,40 ja sitten 0,30. Mä oon ajatellut nyt ostavani niitä valmiita sellaisia kaartioituvia liidereitä tähän hommaan, koska tässä se heitto on niin tärkeässä roolissa. Ja toi ite rakennettu liideri, niin se on vähän... Se ei aukea niin kivasti, että siihen ehkä pitäisi ottaa kolmesta eri siimasta rakentaa se omatekoinen, että se voisi sitten toimia paremmin. Mutta sitten siinä on solmuja ja kaikkea ja se ei ole niin mukava. Ja mä ajattelin ehkä sijoittaa nyt noihin kaartioituviin perukkeisiin, eli liidereihin. Yksi juttu, mihin mä oon siirtynyt kanssa, mikä helpottaa elämää ihan sika paljon, on pikalukot. Siis mä en tajua, miten mä en ole aikaisemmin käyttänyt ja miksi näistä ei puhuta perhokalastuksessa enemmän. Okei, hauen kalastuksessa näitä vissiin käytetään aika paljon. Mutta streamer-kalastuksessa ylipäätään, niin näitä voisi käyttää ihan hyvin. Ei tarvitse niitä solmuja kukaan väkerellä.
Okei, mä ymmärrän, että pienillä perhoilla kun kalastetaan, niin nää ei ole niin hyviä silloin, koska nää saattaa olla joskus jopa sen perhon kokoisia. Mutta tällainen mini-pikalukko, näissä on vetolujuus ihan tarpeeksi hyvä. Mä en niin isoa kalaa saa saamaan, kun tällaisen rikkoo. Niin totta kai, täällä on kylmä, tiedätkö, ei jaksa mitään solmuja kukaan vääntää, sitä käy mieli vaihtaa perhoita. Jos kala seuraa, sit sä oot äkkiä vaihtaa niin perhoa, heittää se toista väriä, niin nopea vaihtaa. Perfect. Tää on vähän iso, mä en löytänyt pienempi, mä olisin ehkä halunnut yhden vähän pienemmän kuin tää, mutta ei se haittaa todellakaan. Luet sä, kun kala, kun se menee perhon perästä, se kattoo. Pikalukko välkkyy tossa. Ei pysty ottaa tohon. Nope, ei oo väliä. Tai näin mä ainakin itse uskon. Onko siellä joku, joka uskoo, että pikalukko saattaa olla se ratkaiseva tekijä, miksi kala ei purase perhoa? Tää on vielä kiva, kun tää on väliä, niin se perho, tää on vähän niinku lenkkisolmu. Yleensä missä on streamerit niinku lenkkisolmuun kiinni. Tää on väliä, se perho pystyy elämään tossa hyvin, eikä ole niinku lukittuna siihen perus vaikka unisolmuun tai johonkin tollaseen. Nyt on hyvä hype päällä. Mä pistän loput vermeet päälle, sitten mennään rantaan. Katsotaan vähän sitten, että millaisella taktiikalla lähdetään liikkeelle, tai miten mä suunnittelen tällaisen rantapäivän. Otetaan se seuraavaksi. Ja ehkä vilkaistaan vähän perhoja. Eli miten mä suunnittelen tällaisen rannantakalastuspäivän? No, tämähän on kalastusmuoto sellainen, että tässä tulee aika vähän kalatapahtumia. Ja mä haluan minimoida kaikki sellaiset tyräykset, mitä mä teen henkilökohtaisesti, mitkä voisin välttää vaan etukäteissuunnittelulla. Joten mä aloitan suunnittelun yleensä edellisenä päivänä, katon satelliittikuvia, käyn sen kalapaikan läpi ja katon millaisia pohjan muotoja, missä saattaa olla hotspotit, missä ne kalat niin saattaa siinä rannalla olla. Vähän käyn mielessä läpi ja opettelen niin ulkoa sitä rantaa. Ja mä teen suunnitelman, että miten mä kahlaan sen rannan läpi. Mut se on ehkä pahin virhe, mitä voi tehdä, että sä lähet vaan kahlaamaan ilman, että sä tiedät yhtään millainen se kalapaikka on. Ja täten sä sit pelotat ne mahdolliset ainoat kalat tai ainoan kalan, mikä siinä rannalla on, ja sit se päivä on siinä. Joten mä tykkään suunnitella tosi tarkkaan sen kahlausreitin ja suunnitella, miten mä kalastan sen rannan läpi. Just jos siinä näkyy isompi tai kiviröykkiöt veden alla tai joku kiva rakkolevä, matto, niin sit pistää sen mieleen, että okei, tässä kohdassa on tollanen, toi pitää kalastaa ekstra tarkkaan. Koska sit taas se on hyvä pitää niinku liike mun mielestä koko ajan päällä, että kun tarkoitus kuitenkin katsoa tosi iso alue ja löytää ne kalat, niin ei jäädä hirveän pitkäksi aikaa bygiä samalle paikalle, ellei siinä just oo tässä etukäteisvalmistelussa selvinnyt, että siinä on hyvä paikka, mitä kannattaa ehkä vähän pidempään kalastaa. Usein sitten siellä paikan päällä kahlatessa tarkastan satelliittikartasta, että muistahan mä varmasti oikein, missä kaikki kivet sun muut vedenalaiset jutut oli. Koska et pysty muistamaan välttämättä rantaa tarkalleen, ja varsinkaan, että missä kohdassa se just oli. Välillä tsekkaan puhelimesta silleen, alright, nyt se oli joku ehkä 10 metriä tuolla, kivirypäs siinä. Kuulostaa hirveältä urheilusuoritukselta, kun on vakava meininki. Ei. Mun mielestä ne oli aika pikkujuttuja, eihän ne olisi me hirveän pitkään edes tsekkaa noi läpi. Ja niin, kyllä sä voit silti nauttia päivästä ja valmistautua hyvin. Ainakin tää on mun filosofia. Nyt lähdetään kalaa. Nyt himottaa. No mä laitoin tosiaan yhden perhon. Mä lähden tuolla silakka type. Mulla on tällä hetkellä toi kasvojen tunnistus päällä ja tää ilmeisesti tunnistaa tän kalan kasvot, kun toi silmä. Normaalisti se ei tarkentaisi tohon vapaa. Eikö se tarkenna nyt siihen? Tuolla perholla mä lähden liikkeelle. Tuo on tollanen, perus pikkukala, vähän silakkamainen. Siinä on vähän vihreät flashaa tossa päällä. 1 laikki videolle on 1 kireit siimoi meitsille. Pistäkää kireit siimoi toivotuksia. Nyt mennään. Täällä on joku pikkukala. Tää on aina hyvä merkki, jos rannalta löytyy jotain pikkukaloja. Tää on siis silakka, joo.
Onko tässä vielä taimen käynyt purasemassa sitä? Tää on oikeesti ihan paras merkki rannalta kalastajille, jos rannat löytyy niinku pikkukaloja ja sit tossa näyttäisi, että joku olisi purassut sitä. Kelaa joku taimen on just käynyt tuolla iskemässä siihen, mutta se ei ole vaan saanut sitä syötyä sitten ja se on päässyt karkoon, se on delannut ja aallot tullut sen rantaan. Rantoja kannattaa aina tarkkailla. Aallot usein tuo siihen kaikkea mielenkiintoista, joka kertoo sitten, mitä tuolla vedessä tapahtuu. Tuo voi melkein laskea kalatapahtumaksi, tää on niin nätti juttu. Ui, siinä oli perä. Vaihdetaan perhoa. Siinä oli ihan selvästi kala perässä. Taitaa tulee musta. Pienen kahvipaussin aika. Tässä paikat menee kohmeeseenkin, vaikka tässä yllättävän lämmin tulee, kun perhoa vispaa. Se on siinä kiva juttu, että siinä on kyllä niin paljon enemmän liikkeessä kuin virvelä, niin siinä kyllä niin kroppi pysyy lämpöisenä, mutta jalat kyllä menee kohmeeseen, jos tuolla vedessä joutuu seisoon. Mä tossa mietin taas, kun kalastelin, että miksi tää rannalta kalastus jotenkin niin jees, vaikka tässä kalatapahtumat on tosi harvassa ja kaloja ei välttämättä tule niin kauten ollenkaan, joillekin voi olla moneen vuoteen. Sekin on ihan mahdollista. Kyllä jotenkin kun muissa kalastusmuodoissa, kun se saalis on kuitenkin tavallaan, tai tosi monessa on helpompi saada, tai että se on mahdollinen, se on paljon niin kuin mahdollisempi, niin sitten ehkä tietyllä tavalla tulee sellainen suorituskin välillä. Ainakin mulla mä tunnistan sen itsessäni. Tässä lajissa, kun se saalis on oikeasti vaan sellainen iso plussa, niin tässä varmaan sen takia pystyy jotenkin ottaa paljon rauhallisemmin ja nauttia näistä muistakin jutuista luonnosta enemmän ja jotenkin tutkailla. Tulee paljon enemmän tutkailtua näistä meritaimen rantameiningeistä luontoa ja kaikkea mitä siellä tapahtuu. Joo. Himmeä kokoinen kala.
Tuo on jäätävä kala. Ollaan kivikas. Ei mennä kivikkoon. Sairas. Vitsi, mä oon shokissa. Mitä hittoa? Hullu juttu. Mä oon ihan shokissa. Perholla meritaimen. Meres. Vitsi, tätä on kyllä yritetty pitkään. Okei, tänä vuonna tuli nopeasti. Tokaan reissulla, mutta mä muinkin vuosina silloin tällä käydä kokeilemaan. Me näytetään nopeasti. Tää on kutenut kala. Mä otin tosta mitan vapaa vasten. Koton mittaan sitten sen tarkemmin. Kyllä tää on aika iso kala, yli 60 senttiä. Aika mieletön juttu. Mä oon istunut tuon, kun mä vapautin se kalan, niin tässä varmaan joku, vartin parikymmentä minuuttia vaan fiilistellä. On tää kalastus vaan. Tästä saa jotain ihan niinku uskomattomia kiksejä. Mä yleensä just kun mä katson videoita niinku jälkeenpäin, niin just noi kalaspiikit on aika samanlaisia sellaista. Vähän turhaa jargonia, kun siis on niin jotenkin, että adrenaliini ei se ihan niinku superfiiliksi tee saa mitään järkevää sanottua. Joo, se nyt kuvastaa varmaan niitä fiiliksiä. On toi niinku perholla meritaimen merestä. Mä oon sanonut sen IG:ssä, mä en muista, onko mä näissä videoissa, mutta monta kertaa, että tää on niinku yksi sellainen, mitä mä arvostan kaikista eniten. Tää on niinku oikeasti kova juttu. Tässä tänäänkin joka kerta on niinku miettinyt, että heitot on sellaista 20 metrin luokkaa. Välillä pitempiä, usein saattaa olla jopa lyhyempiäkin. Itse kolut, näitä mestoja, niin tulee siinä aika usein sellainen tosi toivoton fiilis. Kyllä se näköjään mahdollista, hei. Toskin oli ennen kuin toi tärppäs. Tuossa oli monia kiviä tossa niinku pinnan alla, mitkä teki sellaisia pyörteitä. Ja heitto ennen kuin se otti kiinni, mä olin näkevinä taas pyörteet. Tuossa on niin monta kiveä tuossa kohdassa, mitkä tekee sellaisia pieniä pyörteitä, että se tulee vielä vaihtelevasti silleen, että jos tulee vähän isompi aalto, niin sitten sieltä tulee eri pyörteitä. Se oli tosi sekava se paikka, mistä se kala tuli. Mut mä olin ihan varma, tai en ihan varma, mutta mä silleen olin näkevinäni perhon perässä pyörteet. Ja ilmeisesti siellä oli kala. Mä olisin ollut hereillä, mä olisin varmasti heittänyt seuraavaa heittoa jo muualle ja jatkanut matkaa. Koska se oli sellainen pienimuotoinen paikka, tuossa oli muutama kivi tuossa kärjessä. Mä olin pommittanut sen aika pitkältä matkaa. Ja oli ihan viimeisiä heittoja tähän tällaiseen niemen kärkeen. Onneksi mä näin ne pyörteet. Sitten mä heitin ihan sellaisen lyhyen heiton vielä siihen, muistaakseni. Nauhalta näkyy, mutta muistaakseni mä heitin sellaisen paikkausheito siihen about samaa kohtaa. Ja sieltä tärrä. Hirveet hypyt ja loikat. Vau. Wow. On se mahtavaa hommaa. Voi. Tässä vaiheessa on sitten aika sanoa, että kiitos kun katsoit videon tänne asti. Muista laittaa mun kanavat tilaukseen ja katsotaan mitä me keksitään seuraavaksi. Meitsellä jää tähän fiilistelemään vielä hetkeksi.
Kiitti paljon, nähdään seuraavassa videossa. Moi!